Suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen menivät saunaan. Ei, vaan joutuivat autiolle saarelle. Eräänä päivänä saaren rantaan ajautui erikoinen pullo. Sen pullon sisällä asui henki, joka lupasi jokaiselle saaren vangille toiveen. Norjalainen toivoi tietysti pääsevänsä takaisin vuonoilleen. Toive toteutui ja norjalainen katosi. Ruotsalainen toivoi hänkin pääsevänsä kotikonnuilleen. Tämäkin toive toteutui ja ruotsalainen katosi. Mutta suomalainen tunsi olonsa kovin yksinäiseksi. Niinpä hän toivoi, että norjalainen ja ruotsalainen palaisivat takaisin hänen seurakseen. Suomalaisen toive toteutui. No, kertokaa itse paremmin.